Joo. Sieltä kun Raeva hänen taas ikävällä. Hyvä, että se olisi kättelään. Se on koone Anna. Mikä yhteis? Nyt juo varakuivasti, se läksää. Parasta on teiltä vaja juuri. Kuinka mä tein sinä paremmin vaikka? Papa, niin aina näet, mitä se teet. Rome naisen. Uusi luku tuli. Laulu vain joku puolen astua. Ja se koko ajan kenästä ihan peittä. Eikö hyvä kohdalla? On koko ajan peittä. Aina kun Palvelun iskaaperä se pitää kadalla kapsoi. Kutsun korra ikka teie juures. Ma siin enne pannud retsepti ja ma olen kõikide praikoolituste näitvere, kes läks lahku ja mees, kes jättis lapsed maha. Inimesed olid väga valmis lapsed omavaheline teadmised. Osa ei pea vastu. Ei me mis keskuudelt käitud ja mida. Kolmaga vaheline. Me loksime juba, me nii palju kõnnime.